Moikka. Tervetuloa kanavalle. Hei, tänään jatketaan tätä Find the Family Guy-peliä. Mä ajattelin, että me yritetään nyt jatkaa siitä, mihin viimeksi jäätiin, jotenkaan. Lähdetään pelailemaan. Okei, mä yritän mennä nyt tänne ylös. Täällä oli hahmo. Mä huomasin, että tuossa on ainakin tollanen niin kuin kuoleman näköinen hahmo. Täällä! Hetkinen. Ei, kun tuossa on joku lasijuttu. Mikäs tää? Tässä on joku nappi. Oha, täällä lähtee joku... Okei, täällä on joku selviytymisrata. Tää peli kyllä yllättää. Täällä sä et tiedä yhtään, mitä tulee seuraavan napin takaa. Okei, täällä on Stewie-hahmo. Tää itkee täällä. Stewie sad. Mä en kyllä oikeesti usko, että toi itkee kauhean usein, mutta... Aa, täällä on kuolema. Mä löysin kuoleman. Toivottavasti ei ihan vielä kuitenkaan. Okei, täällä oli hahmo jemmassa. Spy Lois. Vaikee toi nimi jotenkin sanoo. Okei, hetkinen, mulla jäi täältä karatehuoneesta, niin täällä on joku hahmo nyt meidän jumiin. Okei, täällä on Ninja Peter. Mä en huomannut ollenkaan. Nää pitäis katsoa paljon paremmin. Ja itse asiassa nyt mä katon mikäs tää on? Mä en painanut tätä. You found the nunchucks! Hei, tää käy muuten. Joo. No niin, tää vaan pääsyn tänne Loisin luo. Okei, haetaan tää, mikä tässä on. Lois menis. Okei. Hän harrastaa jotain karatea. Okei, sit mä käyn katsoa täällä. Hei, täältä hän jäi. Täällä on... Ei tää ollutkaan Megan. Tää oli Meg Griffin. Mä muistin ihan väärin tän nimen muuten. Tossa aikaisemmin sanoin Meganiks tätä. Oo, täällä on hahmo. Vitsi, mä katsoin huonosti nää huoneet. Stewie Griffin. Täällä on varmaan jotain muutakin. Onks tässä telkkarissa jotain? Ei. Täällä on. Onks tää taulu on joku? Aha, okei. Mä en saa tätä. No niin, nyt Baby Peter. Peter oli jo samannäköinen vauvana näköjään. Samat vaatteetkin vielä. Okei, käydään täällä ylhäällä. Täällä on, joo. Epäilyttävä kaukosäädin. Painetaan sitä. What color is TV downstairs? Minkä värinen on TV alakerrassa? Se on purple. Yes. Se oli purppuran värinen. Mä näin, siinä meni se väri. Aha, sieltä tuli joku hahmo. Peter. Mut otetaan tää eka. Vini. Epic. Okei. Hetkinen, tuolla on muuten onks tässä muuta? Täällä on keltainen avain. Painetaan tätä, tää varmaan avaa jonkun. Jep. Cleveland's Deli. Okei, saatti joku uusi alue avattu. Hedelmäkauppa näköjään. Pitää mennä sinne. Okei, mä katon vielä täältä. Hei, täältä jäi... Mikä? Kool-Aid Man. Okei. Onks tässä jotain muutakin? Okei, nyt me otetaan tää, Sleeping Peter. Tää oli legendaarinen. Mä voisin kuvitella, että toi on... Täältä löytyisi ehkä ennemmin kuin tuolta noista eri työpaikoista, mutta en oo kyllä ihan varma. Sitten täällä on Jasper. Tää oli yleinen. Ok. Mihin mä meen? Hei, täällä on joku tällainen... Vipu. Tää oli vähän niinku Harry Potterissa, se Harry Potterhan pyöri siellä jonkun portaiko alla. Griffin Family Fallout. Ei sillä, mä en oo nähnyt ikinä niitä Harry Potter-elokuvia kunnolla. Octopus Stewie. Mä en tiedä, miksi mä puhun Harry Potterista, mutta joka tapauksessa tuli vaan tosta mieleen tosta kellarijutusta, niin Mutta joo, täällä on jotain meal, tai ruoka-annoksi. Okei, painetaan näitä, katsotaan. Okei, tää aukee. Siellä on hahmo. Kuka hän on? Big Brain Stewie. Löytyy täältä. Legendaarinen. Nyt mä painan tuota nappia. Katsotaan. Okei, tää toi tähän takaisin. Testaan tätä. Aa, tää toi. Mihin? Mitä? Paina tästä aloittaaksesi. Ei vitsi, tää on nopea. Tää on tämmönen niinku pianosysteemi. Okei, tässä pitää olla tosi nopea. Eli sun pitää koko ajan seuraa valkosta. Eikä osu väärin. Ai. Aa, nyt sinne tuli hahmo. Ei näytä järin hyvävointiselta. Okei, mä nää 30 pitää saada. Tää on paha. Mä äsken testasin, mä mokasin tässä näin. Mä tein silleen, että mä hypin tässä näin niinku lentäen, mutta... Aha, kaksi kertaa.
mutta sitten sit osui väärää. Eikä. Ja noi. Oi. Tää on vika. Yes. Oh yes. Se oli siinä. Okei, eli nyt mä saan tän näin. Siis mitä näille on käynyt? Piano kid. Onks täällä tippunut piano päälle vai? Okei, täällä on tää. Täällä on tää äiti Lois playing piano. Sillä on hyvä meininki lapselle niinkään. Täällä oli joku salari. Found Harry Potter, miten voi olla mahdollista? Okei, no nyt se löytyi sieltä, se oli siellä alla. Okei, sit tää sininen avain, mikäs tää nyt on? Tää avaa poliisiaseman oven. Okei, siis mä en tajun miten toi Harry Potter sattuu olla tuo, no just kun siitä puhuu. Okei, eli sinne siis, mut nyt tää pitää hakea. Kevin Swanson. Rare. Okei, nyt mä käydään kattoo tää, täällä on ainakin, täällä on ainakin. Löytyy respon henkilö täältä näin. Mikäs tää punainen nappi on? Hätänappi. Se on isompi kuin tää henkilö. Ei se toimi. En mä tiedä. Tai tekikö se jotain sitten. En mä huomaa. Täällä on ainakin yksi. Kaksi. Okei, avasko tää tän? Eikä nyt sentään. Vai oliks tää auki? Steve the prisoner. Täällä on. Officer Joe Swanson. Onks kaikki jotain Swansoneita täällä? Hetkinen, onko tässä muuta? Okei, nyt mä haen. Täällä oli jemmassa. Mä en huomannut tätä aikaisemmin. Ida Davis. Yes. Nyt mennään katsoa burgeripaikan yläpuolella. Oha, tässäkin oli. Tää oli ihan tsäkä. Burger Town. Täällä on jemmassa yksi. Mä huomasin tän tossa ihan sattumalta. Täällä on Spider-Man. Joo, se oli Spider-Man. Siis sillä nimellä. Okei. Mä en huomannut, että täällä on tällaiset portaat, jotka johtaa tästä näin tämän sellin yläpuolelle tänne katolle. Käydään hakea, että täällä on joku tämmönen... tää oli The Grinch. Nyt mun pitää päästä tuohon ylös. Oliko se tästä sitten vai? Joo. Dead Dog. Okei. Okay. Aha, tuollakin on muuten. Tuolla on kans. Käydään hakea tää. Kuka hän on? Bank Robber. Mä käydään hakea täältä yhden. You found Michael Douglas. Sekin löytyi täältä. Okei, tätä mä yritin jo aikaisemmin, mut mä tipahdin tässä 100 kertaa pois. Yritetään nytte. Eli täällä on yksi täällä on joku työmies. Construction worker. Noni. Yes. Vihdoinkin. 107. Okei, nyt mä katson. Täällä oli. Tätä voi klikkaa tätä kasvia. Hei, tää vie johonkin. Parkouri. Tässä on aika pitkät nämä välimatkat. Katsotaan. Mä en tiedä. Okei, tähän tomaattiin. Sitten tänne. Riittääks etäisyys? Kyllä tää riittää. Tässä on tää tuplahyppy niinku. Mahdollisuus. Oh yes. Peter Farming. Sieltä tuli. Nyt on jo 108. Mä oon mennyt varmaan tän keksin ohi 100 kertaa. Joku piirakan. Vai onks tää keksi? Täällä on ainakin keksee. Hetkinen. Hei, tuolla on ahmo. Cookie Monster. Hetkinen, tässä pitää nyt valkkaa niinku... Okei, mennään. Tää meni läpi. Onks tää sit niinku tästä? Ei. Okei, tässä on tää sama niinku idea, että... Eli se on siis tästä. Onks se sit nyt niinku tästä? Ei. Ei ollu. Eli siis kaikki menee tässä samasta vihreästä linjasta. Noniin, Cookie Monster. Se oli se. Karvakasa. Mulla ei huomaamatta, täällä oli kans yksi hahmo, nyt mä en saa sitä. No niin, sieltä Baby Quagmire. Sekin on saman näköinen kuin aikuisena. Ylläri. Okei, täällä on kanssa Crystal Quagmire. Löytyy koko perhe näköjään täältä. Tässä ei vissi mitään. Okei. Ei, täällä oli aika pahas paikas yksi. Mä yritän mennä tänne. Yes. Eli tähti ja sitten siinä oli kaikki itse asiassa. Se on tosi ylhäällä. Tai se ei kaikki ollut vielä siinä, mutta puuttuu vaikka kuinka paljon. Okei, nyt mennään tekemään tää parkour. Mä yritän vetää tää nopee. Tää voi olla helpompi näin. Kokeillaan.
Moi Michael. Okei, mennään tossa. Siellä oli Catherine the Great. Näihin varmaan. Okei, siellä oli tollanen Hamilton. Carter. Miten? Hetkinen, mitähän tässä on? Mä näin tän, kun joku teki tän. Nyt mä otan riskin. Yes. Fancy Peter. Katsotaan, etten mokaa enää lopus, toivotaan. Täällä on. Stewie. Ja tuo ylös. Yes. Superman. Se oli vika. Jee. Yeah. Okei, nyt mä käyn kattoo tän kaupan. Täällä on. Cleveland Brown. Okei. Pistän speedin päälle. Dr. Cecil. Täällä on kans joku jemmassa. Oli Williams. Mä saan uuden turbovaihteen. Musta tuntuu, että näissä hedelmissä on jotain. Mut täytyy vaan löytää se. Mä en usko, että nää on tarkoituksella tähän laitettu silleen, että näissä ei olisi jotain. Tää varmaan jotenkin klikkaamalla. Mä kokeilen näitä. Mä arvasin. Täällä on iso overa. Painetaan Big Apple. Täällä on hahmo. Onkohan tässä vaan niinku yksi? Jack Ryan. Täällä on joku tällainen... Onks tässä jotain niinku... Ei. Ei tässä oo vissiin muuta. Onks nää vaan hämäykseksi? Okei. Noniin, nyt mä tulin uudelleen tänne näin tänne ravintolaa. Täältä varmaan niinku pitäisi jotain löytyä. Mä kattelin noita vinkkejä. Niin, mikäs tää on? Ah, tässä on! Mitä ihmettä? Voiks tässä tehtiin? Tässä pitää varmaan vaan mennä. Okei. Okay. Tässä ei vissi... Tapahtuuks tässä mitä? Häh? Ei tää... Okei. Okay. En mä tiedä. Ei ne vissi edes niinku tehny mitään. Captain Stewie. Okei. Okay. Hei, kattokaa! Täällä oli tää avain. Mä menin 100 kertaa tuon ohi. Liila avain. Noni, nyt se avaa. Minkä se avaa? Vähän niin joo, se avasi tonnoin. Okei, tuolla on siis joku. Mun täytyy mennä tonne. Okei, katsotaan tää kaappi. Tässä on joku valkoinen. Mr. Smith's password. Okei, salasana mä kirjoitan to. Elikkä tännekö se nyt sit laitetaan? Kokeillaan laptop pass. Joo, okei, tähän näin. Elikkä mä otan tosta sen. Laitoin tuohon ylös. 6875393 Submit answer. Okei, okay, mitä? Ah, sinne tuli hahmo. Otetaan sieltä Hacker Brian. Hackerilla on aina tollaset lasit tottakai. Tät löytyi Stewie Driving. Mä en tätäkään huomannut, tää oli tällainen aika helppo. Okei, okay, nyt mä katson tän baariosuuden. Hei, täällä oli joku salari. Täällä on kana. Kanahahmo. Ja täällä on taas tällainen chesti. Katsotaan, mitä se nyt sanoo. 1/4. Tää ei toimi ollenkaan. Aina kun mä painan, niin tähän tulee vaan 1/4. Ernie the Giant Chicken. No se ainakin saatiin. Noi chestit oikein toimi tässä pelissä näköjään. Okei, katsotaan tää. Onks täällä... Täällä oli seinässä. Golden Brian Griffin. Nyt mulla on hirveä drive päällä. Mä oon päässyt tänne vessanpönttöalueelle. Tänne pääs sieltä apua. Tänne pääs tuolta WC:n kautta. Mä painoin sitä WC-kahvaa, niin sieltä spavnas tänne näin. Mä yritän katsoa. Täällä on hahmo. Toilet Stewie. Eikä. Siis tässä kuolee ihan koko ajan. Tää on tosi paha. Nää on liikkuvia nää pohjat. Tai siis nämä osat. Pohjat. Katsotaan, jos mä yritän mennä tohon Oh no. Noni, nyt. Okei, täällä oli kanssa. Tuonne ylös pääseminen on niinku todella vaikeeta. Toilet Quagmire. Eli toi yläpuolella oleva parkkori on aika mahoto. Tässä on tää, mistä mä tulin tänne näin. Okei, nyt mennään tänne tänne kouluun. Katsotaas nää. Hei, täällä on joku tällainen. Oho, tää vei jonnekin. Uusi leveli. Tai mikä leveli on, mutta... Täältä löytyi Baby Lois. Täällä on varmaan jotain muutakin. Katsotaas.
mä kattelin noita vinkkejä tossa noin, sä pystyt kattoo siis tosta indeksistä niitä, niin vähän arvelin, että ne on nyt jemmattu jonnekin Temla Griffin. Anteeks, mitä? Hänellä on kädessä. Jännä, että Roblox sallii ton. Ei yhtään hyvä juttu. Ainakaan mun mielestä. Ylipäänsäkään missään tilanteessa. Evil Monkey. Paha apina löytyi täältä. Onkohan täällä enempää? Ei tässä varmaan enempää. Ehkä mä lähden pois täältä näin. Mä otan sen riski. Okei, hei, mulla jäi huomaamatta. Täältä tää kaupungintalo, tää mansioni, niin täältä löytyy. Carter. Peter Smith. Pas vaikee toi sukunimi. Täältä löytyy. Tää oli todella pahas paikka. Stewie Reading. Jos tuli ihan heti mieleen. Aloin hyppiä tänne sattumalta. Näihin seiniin. Ihan pakko, kun ei enää muuta keksi. Okei, täällä on varmaan vielä jotain. Musta tuntuu, että tää reporteri ei oo ainut. Painetaan joo! Täältä löytyy. Okei, nyt pitää tietää, mitä täällä painaa. Okei, täällä on nyt ainakin tämä. Tää on niinku tällainen helppo nakki, mut mitäs täällä? Täällä on! Epäilyttävät noi tikkaat. Vieköhän noi... Oh, okei, mä tulin jo pois sieltä. Ei se, mä en löytänyt siitä tikkaista mitään. Mä koklaan nyt tän. Onks tässä... Tätä voi klikkaa, mitä tää tekee. Okei, se spavnas jonkun kummituksen. Noni. Mä sain Mä sain ihan uuden virran päälle jotenkin nyt näissä etsinnöissä. Silti musta tuntuu, että mä en etene. 137/150. Eikä. Mä huomasin, että täältä voi hankkia tällaiset speed shoesit tai jump shoesit. Näistä olisi itseasiassa aika paljon hyötyä, mutta mä en oikein tiedä, miten nää saadaan. Onks tää niinku, että mun pitää rebirthata itteni, eli uudelleen syntyy, että mä saan tähän niinku näitä rahoja, jolloin mä voin niin tehdä sitten sillä lailla, että mä voin hankkia nää. Kun mä en oikein onnistu enää tässä viimeisimmissä näissä parkoureissa. Okei, tuossa on vaan noi settingsit. Niin nää olisi erittäin jees kyllä. Tos näkyy niin kun... Mut hetkinen, mitäs tää nyt meinaa? Niin mä saisin ilmeisesti hankittu, jos mä rebirthaisin ja menettäisin sit nää kaikki, mut en mä kyllä viitti tehdä sitä tässä vaiheessa enää. En mä lähtisi uudelleen hakemaan näitä kaikkia hahmoja. Että Mä luulen, että mä rupean lopettelemaan tähän tätä mun etsintää. Tää jäis tähän 137 makoklavia, eli tänne pitäis päästä. Mut tänne on tosi paha, mä en pääse edes tuplahypyllä tonne. Okei, mä pääsin näissä etsinnöissä nyt 137, kunnes mä jouduin luovuttaa tän homman. Kiitos tosi paljon, kun katsoit tämän videon, ja jos sä tykkäsit tätä ihmeessä tykkäystä, ja tilaa kanava. Moikka!